UFO-tutkimut podcast. Jakso 34. Hellier, Nykirkit ja Erik von Däniken. Hyvää tätä hetkeä. Kuuntelet juuri podcastia, jonka tekeminen on ollut lähes vuoden tauolla yleisen näköalattomuuden vuoksi. Tämä podcast oli ennen taukoa nimeltään Pasikasio hämärässä, ja vaikka mä tykkäsin tästä mun alter egosta ja podcastin logosta ja koko homman ilmeestä, niin mä päätin muuttaa ne pois ja vaihtaa ne muualla netissä käyttämään UFO-tutkimut handleen. Ja se on ehkä vähän helpompi hahmottaakin ja muistaa, tai sitten ei. No, mä tein myös päätöksen siitä, että koska mun täytyy joka tapauksessa käsikirjoittaa vaikkakin melko väljästi jokainen jakso, niin jokaisen äänitetyn jakson yhteydessä tulee löytymään tuolta mun blogista osoitteessa ufotutkimut.art jokainen episodi tekstimuodossa myös. Ja näin mä saan mukavammin houkuteltua myös tuonne blogiinkin klikkejä ja vierailijoita. Kysymyshän ei ole millään tavalla mistään UFO-tutkimuksesta, pikemminkin nimi viittaa siihen, että UFO tutkii ihmistä. Mistä voi tulla kyllä aika jänniä mielikuvia. Ja voihan sitä miettiä suhteessa legendaariseen kappaleeseen UFO tarjosi kaakaon. Kuten sitä minuakin määrittää kovasti tietynlainen humoristisuus, vaikkei se aina tule ilmi. Mä oon omassa persoonassani kauhean totisen oloinen, mutta mussa asuu suuri absurdi humoristi. Ja tää ristiriitaisuus kiehtoo mua itseänikin. Samaan hengenvetoon voin vitsailla jollakin todella absurdilla ja asialla ja todeta tämän absurdiuden olevan, jos ei nyt totta, niin ainakin mahdollista. Mua määrittää myös se, että mun suhde faktan ja fiktion väliseen pohjattomalta vaikuttavaan kuiluun on kovin ambivalentti. Mä en aina ajattelussani tee suoraa edakua siihen, mikä on vaikka fiktiota ja mikä sitten ihan tosi elämää, tosi historiaa. Ja välillä niiden erottelu toisistaan on aika haastavaa. Tää voi liittyä mun nepsy-puoleen myös. Ja tää myös voi tuottaa monille vaikeuksia yrittäessään ymmärtää minua. Ja siis mun mielestä kaikki sanallinen, kuvallinen, kokemuksellinen limittyy toistensa kanssa niin kuin ihan välttämättömästi, siltä ei voi välttyä. Ja ne kaikki niin kuin kuuluu tähän tämmöiseen suureen tarinaan, minkä osa me kaikki ollaan. No, tähän liittyen mä tahdon mainita vuosina 2018-2019 ainakin USAn Amazon Prime-videossa pyörineen dokumenttisarjana markkinoidun ohjelman nimeltä Hellier. Kyseessä on siis usalaisen pariskunnan Greg ja Dana Nykirkin sekä heidän lähipiirinsä tekemä TV-sarja, joka väittää joka paikassa olevansa dokumentti. Sarjassa käsitellään tämmöisiä high strangeness ja fringe-aiheita, kuten synkronisiteetteja, goblineita, ufoja ja kaikenlaista muuta outoa. Sarja on visuaalisesti hienoa katseltavaa ja sen tummanpuhuva, mutta silti lämminhenkinen vire säilyy koko sarjan 2 tuotantokauden läpi. Tätä nykyään Hellier on katseltavissa muun muassa YouTubessa, ja sen voi myös ladata videotiedostoina porukan kotisivuilta. Sarja oli mennyt multa kokonaan ohitse sen ilmestyessä, mikä saattaa johtua siitä, että mulla meni varmaan reilut 10 vuotta silleen YouTube-sisällöt ohi, koska mä en oikein uskonut koko palveluun ja sen tulevaisuuteen, ja mä en ollenkaan tajunnut sen mahdollisuuksia. Ja kuinkas nyt asiat onkaan, ihmiset tahkoo omaisuuksia ja saa äänensä kuulluksi ja naamansa nähdyksi missäpä muuallakaan kuin YouTubessa. No, tätä Hellieria on mukava katsella ja 6 henkilön pääporukan seikkailuja on ilo seurata, mutta onko tää sarja sittenkään dokumentti? Mä sanoisin, että ei ole epäilystäkään. Sarja on aivan selkeästi paranormaalia tapahtumia tutkivan pariskunnan elämää seuraava mokumentti. Eli kyseessä on mun mielestä
dokumentin vaatteisiin piilotettu fiktiosarja. Tekijät on tehnyt siitä todentuntuisen ja ihan oikeita asioita ja paikkoja ja nimiä mainitaan. Ja se niin kuin lisää tätä koko Hellier-sarjan uskottavuutta ja painoarvoa. Sarjan alussahan tämä porukka saa sähköposteja eri tyypeiltä. Mukana on myös yksi trolliksi uskottu terrorist, joka tietenkin kuulostaa sanalta terrorist. Ja muutenkin sarjan nimet ja tapahtumat tuo mieleen semmoisen niin kuin vapaan sana-assosiaation ja jopa Veltto Virtasen sanailun mieleen tuovan pöllöilyn. Sarjan eka jakso on selkeästi kaikista heikoin ja tuntuu, ettei siinä oikein päästä käyntiin, mutta sarjan edetessä meno parantuu ja tulee myös lisää porukkaa siihen ydinjoukkoon mukaan. Ja välillä siellä haastatellaan jotain mielenterveyspotilasta ja välillä jonkinmoista salaliittoveteraania ja siellä on ihan kaikenlaista sakeutta havaittavissa. Sitten toisen eli toistaiseksi viimeisen kauden päätösjakso on mun mielestäni niin kuin koko sarjan paras. Mutta mä en sano siitä sen enempää, sen saa jokainen käydä itse katsomassa, mutta kannattaa katsoa ihan ekan kauden ekasta jaksosta alkaen silti kaikki järjestyksessä, koska se lisää sen päätösjakson painoarvoa sitten. Joo, mutta toi fiktiivisyys, no siis tämän porukan tielle osuu ihan liian alleviivatulta tuntuvia asioita, niin kuin heidän ajellessaan maastorilla pienillä sivuteilla tuppaa vähän väliä olemaan jotain kaadettuja puita tiellä siinä. Ja sitten kun katsoo niin kuin elokuvan tekijän näkökulmasta, ja minähän olen melkein elokuvan tekijä, eli mä oon opiskellut videokuvallista ilmaisua about 20 vuotta sitten jonkin verran ammattikorkeakoulutasolla. No, tässä sarjassa on siis joitakin selkeitä kohtia, joissa jatkuvuusvirheitä klaffareita esiintyy. Esimerkkinä kakkostuotantokauden jakso, jossa porukka haastattelee jotakuta tämmöistä kokijaa, ja kun kattelee tarkkaan niiden niin kuin käsien asentoja ja kehon asentoja ja ilmeitä, niin ne on erilaiset ja eri kohdassa edellisessä kuvassa kuin siinä seuraavassa. Tää on mun mielestä niinku selkeä merkki siitä, että noita haastattelutilanteita on täytynyt kuvata useita eri ottoja yhdellä kameralla, ja näistä otoista on sitten leikattu lopullinen video, ihan niin kuin normi-elokuvassa, fiktioelokuvassa tehdään. Ja jos ottoja on monta, ja niiden välillä kesken haastattelun vaihdellaan, on musta niin kuin melko epätodennäköistä, että aito haastateltava olisi jaksanut puhua samaa asiaa uudelleen ja uudelleen ja uudelleen, vaan sen vuoksi, että saadaan parhaat palat ja parhaat suoritukset. Se viittaa selkeästi fiktiiviseen audiovisuaaliseen tuotteeseen. Mutta mä voin toki myös olla ihan väärässä näiden havaintojeni kanssa, että tyydyn siihenkin, jos näin on. Mutta mun mielestä tää vaikuttaa fiktiolta. Tää Newkirkien pariskunta on kyllä sympaattinen ja muut henkilöt sarjassa ja ilmeisesti myös heidän henkilökohtaisessa elämässään on ihan mukavia tuttavuuksia. Tuollaisia kaverillisia tyyppejä. Newkirkit on pitäneet myös podcastia nimeltä Craig and Dana Newkirk's Haunted Objects, jota mä oon nyt heidät löydettyäni muutaman jakson katsellut. Kyseessä on siis myös videon sisältävä podcast ja perhana se jaksot näyttää niinku paikoitellen paremmilta kuin tuo Hellier. Lavastus, värinmäärittely, kaikki logot, visuaalinen ilme, äänenlaatu, kaikki on ihan ykkösluokkaa ja tuon pariskunnan kemia on todella hyvä. Välillä niinku mä mietin siinäkin, että onko ne oikeasti pariskunta vai onko ne vaan näyttelijöitä, jotka esittää pariskuntaa. No, Newkirkit on myös kierteleviä omituisuuksien esittelijöitä, eli he ovat aina osan ajan vuodesta oikeasti tien päällä ja käyvät eri paikkakunnalla USAssa esittelemässä keräilemiään kuriositeetteja paranormaalin maailmasta, kaiken maailman muistoesineitä. Mä laitan tämän tekstin loppuun linkit tonne mun blogiini www.ufotutkimut.art, josta
löydät heidät ja heidän monenkirjavan sisältönsä. Sitten siirrytään tämän jakson toiseen aiheeseen, nimittäin mestari-provokatööri Erik von Dänikeniin. Sain nimittäin just luettua niinkin provosoivan ja arrogantin persoonan kuin Erik von Dänikenin kirjan Todisteita tuntemattomasta vuodelta 1978. Kustantajana on uusi kirjakerho painettu Gummeruksen kirjapainossa. Kirjan alaotsikko on Ei enää olettelua, vaan vahvaa tietoa, hämmentävää luettavaa. Jos mun nyt pitäisi sanoa, mikä asia tässä kirjassa on totta, tai edes lähimpänä totuutta, olisi se, että tuon äskeisen lainauksen 2 viimeistä sanaa. Hämmentävää luettavaa. Sitä se on ja jopa ärsyttävän niin kuin provosoivaa. Mä muistan lämmöllä lapsena ja nuorena TV:stä katselemiani von Dänikenin dokumenttiohjelmia, ja niitä näytettiin 90-luvulla aika usein. Näissä ohjelmissa esiteltiin muun muassa Natskan viivoja, eli Dänikenin mukaan muinaisten avaruusalusten kiitoratoja, ja milloin mitäkin. Däniken hän ei suoranaisesti puhu UFO-ilmiöistä tai lentävistä lautasista, vaan häntä kiinnostavat erityisesti just niinku muinaiset ajat ennen nykyihmistä ja jumalat, jotka hänen mukaan saavat muukalaisia toisista tähtijärjestelmistä. Siinä jossain murrosiän korvilla tää kaikki oli kiehtovaa nuoren ufopasin korvissa ja silmissä, enkä mä huomannut niinku silloin Dänikenin puhettavassa mitään luotaan työntävää, päinvastoin. Mutta nyt loppuvuonna 2023, kun sain tämän kirjan käsiin ja aloin sitä lukea, niin oli ensimmäisen kolmanneksen kirjan noin 300 sivun mitasta todella vaikeaa tekstiä niin kuin sietää. Sitä piti todella niin kuin yrittää väkisin lukea. Ja Däniken kirjoittaa ihan sairaan provosoivasti. Hän niin kuin tuntuu käyvän jotain semmoista niin kuin omaa metatason sotaansa kaikkia muuta maailmaa vastaan, ja tuntuu, että hänellä on ollut niin kuin suuri tarve näyttää ja näpäyttää ja todistaa jotain. Ja hän jopa niin kuin lyö faktoja pöytään kirjoittain niin kuin kyse olisi jostain korkeimman oikeuden istunnosta ja todistamisesta. No, alkuun oli siis vaikea päästä. Löytyy kirjasta silti alkusokin jälkeen ihan mielenkiintoisiakin väittämiä. Yksi sellainen on Dokoni Heimo, joka Dänikenin esittelemien todisteiden valossa on ollut tietoinen Sirius A ja Sirius B kaksoistähtijärjestelmän olemassaolosta ja näiden tähtien liikkeistä, vaikka länsimainen tähtitiede oli saanut selvitettyä asian vasta ihan vähän aikaa sitten. Toki tällaisia tietoja eri kansojen taivaankappaleiden ymmärtämisestä on olemassa enemmänkin. Kyllähän ihminen on aina ollut tietynlainen kuun katsoja. Suurimman osan sivuista Däniken käyttää jumalista puhumiseen ja suurimmat höyrynsä hän päästelee kuvatessaan sitä, kuinka kaikki ihmiskunnan jumalat ovat olleet vain fyysisiä olentoja, siis haavoittuvaisia ja erehtyväisiä siinä missä ihminenkin. Paljon hän hyökkää suoraan kristinuskoa vastaan, yhtenä esimerkkinä vouhkaaminen siitä, kuinka hän ei Intiassa oleskellessaan onnistunut löytämään siltä ainoatakaan raamattua. Kovasti Dänikeniä myös kiehtoo ajatus siitä, että maapallolla on käyty jo vähintään yksi ydinsota, joka lopulta tuhosi aiemman sivilisaation. Tekstissä vilahtelee ydinsodan lisäksi aikadilataatiota, johon Däniken on sanana selkeän ihastunut. Kyseessä on siis ilmiö, jossa nopealla avaruusaluksella matkustava henkilö näennäisesti matkaa tulevaisuuteen, sillä palatessaan maapallolle hän huomaisi kuluneen vuosisatoja, kun hänen oman kellonsa ajassa olisi kulunut vain viikkoja. Wikipedia osannee kertoa kiinnostuneille aiheesta paremmin ja sivistyneemmin kuin minä, tai sen puoleen von Däniken. Myös Darwinin evoluutioteoria saa oman osansa Erikin sanaisesta säilästä. Ja sivu sivulta kappale kappaleelta päähänpinttymä jumalista toistuu. Lainaus 1. Tarkoitukseni on paljastaa alkuperäisiin ikivanhoihin lähteisiin perustuvien todistusvoimaisten indiisien avulla
että jumalat eivät olleet henkiä, vaan ruumiillisia olentoja, ettei heidän olemisensa suinkaan rajoittunut vain ällistyttävään ilmestymiseen ja autuaalliseen paluuseen kotitaivaaseen, että jumalat siittivät täällä poikia ja tyttäriä, että he jättivät ilmoituksia ja tietoja pyhiin tai epäpyhiin kirjoihin ja että jumalat tekivät vallan jumalattomia virheitä. Lainaus 2. Ei, kunnioitetut asiantuntijat, on vihdoinkin tunnustettava väriä. Se, mistä vanhat kronistit kertovat, ei ole makaaberin mielikuvituksen tuotetta. He kertoivat kerran koetusta, kauheasta todellisuudesta. Henkiolennoilla ei ole aseita, mutta jumalatpa olivatkin ruumiillisia. Mä en ole siis kristitty enää, enkä muutoinkaan niin kuin maailmanuskontoihin vihkiytynyt henkilö, mutta mua tää Dänikenin viestinnän sävy silti ottaa päähän tässä kirjassa. Että niin kuin lukijat olis ymmärtäneet hänen pointtinsa kyllä vähemmälläkin mesoamisella. Niin. Ja sitten tämän kirjan ulkoasuun ja luettavuuteen. Tää siis näyttää, tuntuu ja tuoksuu hyvältä vanhan ajan kirjalta. Se pysyy kasassa iästään huolimatta, vaikka en kyllä tiedä miksi kukaan olisi tätä useampaan kertaan lukenutkaan. Painonjälki on tyydyttävä. Toiset sivut on huomattavan haaleita, kun taas toiset sivut on ihan selkeästi saaneet enemmän painomustetta. Lyöntivirheitä, typoja on paljon. Samoin on nähtävissä ilmeisesti kääntäjän pinttyneitä fraaseja, joista saattaa puuttua samat sanat joka kerta, kun kääntäjä on päättänyt näitä ilmaisuja käyttää. Esimerkkinä tekstissä vilisee paljon fraasi on aikaa, kun kääntäjä on ilmeisesti tarkoittanut sanoa, että on aikaa sitten. Ja kyllähän lukijat on ymmärtää, mutta se ei vaikuta kovinkaan huolitellulta kieleltä, se alkaa häiritä ja se tekee tämän tekstin läpikahlaamisen tosi raskaaksi. Kirjan lähetessä loppuaan tapahtuu jopa sellaista, että samat kappaleet toistuu peräjälkeen hieman eri tavalla käännettynä tai aseteltuna. Ja aluksi mä ajattelin, että kyse on vaan omaa ääntään rakastavan Dänikenin jaarittelusta, mutta kyllä nyt näyttää musta ihan selkeästi painovirheeltä. Todisteita tuntemattomasta tarjoaa varmasti aivoja kutittelevaa sisältöä. Mua kuitenkin vanhakantainen puhetapa, provokaatio ja selkeästi mieskeskeiset näkökulmat häiritsi kirjassa siinä määrin, että keskittyminen itse aiheeseen herpaantui useampaan otteeseen. Kirjaa tuli yritettyä luettua niin kuin varmaan 2-3 kuukautta. Mun oli täysin voimin siis taisteltava, että mä pääsin sinne viimeiselle sivulle. Jos täällä nyt jotain arviota pitäisi antaa vaikka nyt 5 tähden asteikolla, niin olisi se varmaan 0,5 tähti. Ja siis tietyllä tapaa tää Dänikenin rooli on ihan ymmärrettävä, inhimillinen, ja tietyllä tapaa hänestä tulee kovasti mieleen suomalaisen UFO-videoiden elämäntapa performanssitaiteen Grand Old Man alkuvuodesta 2023 menehtynyt Johanna Graan. Ja sikäli ihan sympaattista, mutta toisaalta Dänikenistä loistaa semmonen samanlainen rajoittamaton arroganssi ja provosointi kuin esimerkiksi läntisen maailman kenties vaarallisimmasta miehestä Donald Trumpista ja hänen puheistaan. Että yök vaan sille. Mutta kyllä mä silti sanoisin, että toi Dänikenin kirja ja hänen muutkin kirjansa, niin onhan niillä paikka tämmöisen niin kuin, ei nyt ufologian, mutta tämmöisen niin kuin vaihtoehtoisen muinaisen historian kirjoituksen jossakin kronikassa, että kyllä se aina Däniken on yleisönsä löytänyt ja saanut ihmisiä puoleensa ja kiinnostumaan näistä asioista. Sen verran pitää antaa propseja hänelle. Mutta se siitä. Tässä olivat tämänkertaiset aiheet. Niihin voit paneutua lähemmin esimerkiksi tuon mun blogitekstin oheen liitettyjen linkkien kautta. Ja tää blogihan löytyy osoitteesta ufotutkimut.art. Ja nyt mä toivotan sulle kaikkia hyvää päivääsi
iltaasi, yöhösi, aamusi ja kuulemme jälleen. Nyt moi moi!